Eli lajin nimi on... Siis tämä lajike on nimeltään Sudden Death. Eli äkkikuolema. Ja suoritussäännöt on ihan samat kuin maitosarjassa, eli palkoa suuhun ja siitä ei pitäisi hirveästi jäädä jäljellä muuta kuin tuo vihreä tynkkä. Sillä periaatteella lähdetään liikkeelle. Kaikille sama määrä. Ja... Siinä on niin paljon koko eroja, kun se vaihtelee. Se ehkä... Suoritetaan pieni esivalikointi. Tämänhetkinen epävirallinen maailmanmestari Markka Tamminen tässä valikoi tässä tämmösen pienen aloitussetin tänne, mistä lähdetään purkamaan tätä vyyhtiä. Oho. Pöydällä on tällä hetkellä semmonen repullinen tavara, millä maustais kokonaisen intiaanin heimon ruuat 4 vuoden ajan. Tuo psykologista peliä varmaan nyt. Kenen mielestä? Siellä valitsee niin kourallisittain. Ota Sauli ne vanhat kannat pois sieltä pöydältä. Muuten tulee huijauksia. Nimenomaan. Luonnontuote päätyy takaisin luontoon. Tää olisi varmaan PR:n kannalta hyvä ottaa pois. Nyt pidetään pois ensi vuodella. Niin, joku kysyy, että mikä PR? No niin, joko tilanne alkaisi olemaan järkevä? Pidetään vanhoja karttoja samassa. Eikö sulla yksi kädessä? Joo. No niin. Kaikilla 5. Pidetään luota. Ja eiköhän lähdetä syömään ensimmäisiä pötköitä. Antaa palaa. Tässä kun pieni tuulevire käy vähän tänne päin, niin tuolta oikein tuoksuu semmonen nakaututtama habanero hengitys. Siellä ilmeet pysyy kohtalaisen peruslukemilla ja kertoo jonkun verran siitä pohjatoleranssista, minkälainen taso on olemassa jo. Jos joku haluaa maistaa näitä samoja, näitä löytyneet, penaalla tuolta vielä muutama. Ja voi sitten vahvistaa oman tason, tämänhetkisen tason. Riku avaa pelin 2. Jaa, onko Marko syönyt sen toisen? Meni joo. Asia selvä. Eli pojat käytössä tulevan perässä. No, Vikinä ei vielä kuulu, tämähän menee vielä ihan hyvällä muuta. Vähän semmosia epäuskoisia hymyjä näyttää olevan. Kaverit viimeistelee yhtä ja Marko ottaa sen. Mutta pidetään nyt tahti kohdillaan, niin... Yksi pieni sivuvaikutus tästä kapsaisiinista on tosiaan tämmönen joillekin punastuminen, hikoilu. Etenkin tämä kasvojen silmien ympärisalueiden hikoilu. Ja ei hirvittävän suositeltavaa ole se, että menee ensin käpistelemään siliä, sen jälkeen käpistelemään silmiä. Tai sitten, niin. Tämä koskee erityisesti miehejä, jotka sitten varmaan myöhemmin tulee hoksaa tämä ihan livenä, että... Jos sattuu käsittelemään raakoja silituotteita, mitä tulisempaa sitä pahempaa. Ja sen jälkeen päätyy käymään tuolla huussissa sillä nopeammalla asialla, eikä älyä käyttää mitään siinä välissä. Sitä saattaa tulla yllättävän kiire. Ja aika monella tämä kokemus on jo takana, että on joutunut viilentämään paikkoja sitten. Esimerkiksi tällä mansikkamakuisella valiojogurtilla. Marko ottaa keulaan. Tamminen puotti viimeisen suuhun, ensimmäinen tipahtaa. Aplodit sille! Ei voi olla totta. Rikulla on vielä pieni mahdollisuus palata kehiin. Meinaatko? Se on siinä. Voi monta tietenkin toinenkin sarja nagoilla. Hapat riitti pudottamaan. Eikä se ollut siinä.
2008 Suomen mestari Marko Tamminen. Raskaan sarjan voittajan palkinto on muun muassa extrahot.fiin tarjoama tämmönen ylläripaketti sisältäen. Voi vaikka saman tien katsoa, että mitä siellä on. Mitä joku muukin olisi voinut saada, jos vaan olisi tullut osallistumaan. Jogurtti tulee kaupan päälle voittajalle. Muille ei. Siellä Viherpeukun pojat taisi myöskin jonkunlaista palkinnon tynkää tarjota kyseisen sarjan voittajalle. Ja sieltä se Topi tuleekin sitten. Voittajan on helppo hymyillä näköjään. Varmaan on ensimmäinen vesiviljelyjärjestelmä, mikä tulee. Elikkä palkintona täydellinen vesiviljelyjärjestelmä. Oli tää nyt Aquafarm vai Waterfarm? Bateri on tää. Tää on Waterfarm. Siinä on ravinteet ja pH-testerit ja downerit ja sorat tulee tuolta hetken päästä vielä meidän. Tossa on ei tämä mahdollista. Joo, tollasetilla muuten on vaikea epäonnistua.